Viestiä loimaan sanoiksi mielipiteensä maailmasta. Ja loi kuvia toistenkin mieliin siitä, miten asiat nähdään. Mielikuvat on siellä vasta, ja sä itsekin käytät niitä, niin nää samat olio elää edelleen elämänsä. Loihi lausumaan mielipiteensä tästä maailmasta. Yksi kertoo tarinoita siitä, miten rauha maailman rakennetaan. Ja yksi pohtii niitä keinoja, miten voisikaan muita vielä enemmän vihata. Yksi pohtii, miten voisi oikeuttaa sinne tarvii muiden selkän naasta vielä. Ja sitten yksi kirjoittaa lasten kirjan ja saa muun ymmärtää, mitä on tärkeää. Ja sellaiseen. Ja sellaiseen. Voi lausumaan. Mitä voi olla olemassa? Mitä voi olla? Sanat luo olioita, jotka on ihan oikeasti olemassa myös sun mielikuvituksessa. Ja sinne jää elämään, niinpä mä tarjoan sulla aina. Vaikka vaaleanpunainen elefantti, joka hymyilee sulle ja silittää sun päätä ja sanoo, sä oot hyvä. Vaaleanpunainen elefantti sanoo sulle, että sä oot hyvä. Sä oot ihan hyvä tyyppi.